Tervepä terve, rakas kaveri. Jokainen on terve. Jokainen on sysimmätön, viaton ja velvetön. Ja viimittömyydessään vapaa niin kuin taivaan. Sanotteko taloita? Kyllä. Onko sinulla rakkauden kaipuu? Kyllä. Ja jokaisella on rakkauden kaipuu. Sen vilpittömän viattama, kaiken kattavan hyväksynnän rakkauden kaipuu. Sillä jokaisen sisimmässä asustaa se rakkaus. Mielen ylimpänä osa. Eihän ole kaukana se rakkaus itsessä, kun se on sinun mielesi ylimmässä osassa. Eihän ole kaukana. Kulkee aina kanssa. Ja kun sen alkaa voivaltaa, että rakkaus on menossa, minun mieleni yhdellä. Minun viattomuuteni ja vilpittömyyteni. Niin se tarvitsee vain ja ainoastaan saa hyväksyntää. Jumala rakastaa minua. Täydellisesti. Ja kun Jumala rakastaa minua täydellisesti, niin voisinko minä itse sen hyväksyä? Enkä arvioisi itseäni ja erehdyksiäni. Mä muistaisin, että jokainen erehdys on taas uusi mahdollisuus. Muistaa, että voin rakastaa itseäni vilpittömästi ja viattomasti. Haluaisitko sinä rakastaa itseäsi viattomana? Eli kun sinulla on halukkuus, niin silloin sinä alat muistaa, että rakkautta ei koskaan tarvitse ansaita. Vaan sen voi muistaa. Että minussa on kaiken kattava viattomuus ja hyväksyntä. Joten haluaisin unohtaa ne menneet puolustelut arvottomuuden, ylemmyyden tai alemmuuden. Haluaisinko sen unohtaa ja muistaa, että olen vilpitön ja viaton Jumalan mielessä. Täydellisessä rakkaudessa. Eikö jokainen haluaisi muistaa sen? Ja näin perusteltu maailma. Maailma teettiin puutteesta ja pelosta. Ja näin on kaksi maailmaa. Puutteen maailma ja kaiken kattavan rakkauden ja viattomuuden ja vilpittömyyden maailma. Ja näin se on alussa, prosessi. Mutta muisti tapahtuu. Pätkä pätkää